Se on Stammun moro, tää on toinen osa mun Conquest Oasis pelistä. Jos ootte nähnyt sen ekan osan, tai käykää kattoo sen. Tuli jo tän pelin kolmas tommonen autotappo RPG:llä. Eli aika hyvä tuuri käyn oikeastaan siinä mielessä. Se eka osa meni ihan sukkana sisään se nauhoitus, mutta tässä toisessa niin nauhoitin ihan loistavan kommentaarin ja sitten Audacity päätti kaatua. Sitten mä yritin epätoisesti palauttaa sitä tiedosta ja tein kaikkeen niin, mutta ei onnistunut. Kauhea traget siitä tää. Toinen kommentaari on varmaan ihan paskaa. Tai toinen otos. Siinä ekassa osassa niin meidän joukkueella meni tosi hyvin, että tuli kaksi lippua hallussa oikeastaan koko ajan peli silleen hallussa. Nyt kun mennään tähän toiseen osaan tätä peliä, niin huomataan, että tilanne onkin aika kääntynyt. Et meillä on ainoastaan tää C, mikä on niin kuin meidän tavalla, ei ole meidän oma lippu, jos on vastaajan lippu siinä. Kostan oman kuoleman. Hän kuoli kunniakkaasti. Siinä missä vihollinen ampui raukkomaisesti selkään. Kosti hänen puolesta. Niin, että tässä on tää tilanne ihan tyystin kääntynyt. Nyt teki, meillä on periaatteessa C hallussa ja mikä on tää kauimmainen lippu meidän baseesta ja vastustajalla on noin kaksi muuta ja sitten mäkin on nyt tai täällä on meidän squadin puolustamassa tätä C:tä, muut omat puolustajat palloilee jossain. Voisin oikeastaan puhua vähän tästä mun NS niin sanotusta taktiikasta, mitä mulla tässä pelissä nyt on käytössä. Eli ei nyt voida oikeastaan no sitä ennen osata. Siinä näkyy taas toi rangia, mikä tää osa siellä on. Mieli tässä ei oo sen kummempaa taktiikkaa, että ainoastaan mä aina yritän vaan mennä sinne lipulle, missä tapahtuu, missä vastustaja, mitä ne yrittää käpätä sit. Mennä siellä vaan ympäristä lippu, yrittää tappaa niitä. Siinä oli tää mun nemesis, saiko mies. Niin, yrittää vaan siellä sit. Niinku, en halua sanoa, mutta vähän semmoista kodityylistä. Nämähän on nää tietyt Conquest-mapit tämmösiä. Mutta en oo kaista kodia pelannut, mutta vähän tulee semmonen fiilis, mitä nyt on kattonut videoita sun muita, että tää olisi vähän sellaista. Juostaa suht ADHD:na ympäri lippua ja yritetään vaan niinku siinä oli ihan hauska pienit vesietti ajelut ja näin, että Buukien juoksi siinä rannalla, niin päätin lopettaa hänen kärsimyksensä. Toivottavasti hän spawnaa jonakin muuna klassin. No ei vaan kyllä. Mä oon Buukien ystävä. I love Buukies. Saika mies. Tuli ja ounas. Oma medikki. Mä spawnaan hänen luokse. Spawnaan. Ja ei. Jos ottaisin eka osan kattonut, niin tää oli nyt toinen kerta. Kun piti spawnata hänen luokseen, mutta ei onnistu. Tässä kattosin vähän, että on hakannut jo aikani päätä seinään tuolla, niin tässä nyt yritän vähän kiertää. Päästä tonne C:lle ehkä aiheuttaa mähinää. Tai tää on mun käsitys kiertämisestä, eli mennään niin. Mut sit näin, että joku sniperi oli siinä ja ihmettelin, että mihin oli hävinnyt, mut siellä se vissi yritti jotain doktakeutta. Siis sniperi ampui ihan pään ohi. Käännyn kattomaan, miten käy tuolla UEV-jätkällä, mut elossahan se siinä. Ja siellä se sama sniperi yrittää toi, mikä lienekään, vanaa vaan näkyy, missä luodit menee, mut ei se oikein osu kyllä kehenkään. Too bad for him. Ja sit mä huomaan, että se tossa ikkunassa räiskii ja yritän hyödyntää näitä buffan tuho-ominaisuuksia, mut ei sit onnistu. Sieltä joku yritti tarjota lyijykarkkia, mut ei osunut päähän, niin se on tässä normimoodissa vähän voi voi, kun sit tulee medikki ja parantaa sut, niin ei sit ollut sit mitään hyötyä. Et sä osuus, no toki hän sai mut pinnattua alas. Siinä näin, että joku juoksi tonne. Talon taakse jään tähän passiin RPG kattomaan, mutta
sitten vähän liian hitaat refleksit. Sain sieltä spotattua hänet ja sitä kautta, mutta ei kukaan saanut häntä opennattua. Katsotaas, löytyykö jätkiä jostain. Sieltähän Matti löytyi yrittämässä pölliä meidän C-tä, mutta eihän se mulle. Taas näin joulu melkein koittaa taas. Kaksi sniperi kukkulaa, mutta en jostain syystä. Tai se toinen lähti just juoksemaan, en saanut sitä. Ja siinä nyt tulee pelin pahin fail ehkä oman puoltani. Tota noin. Sellaista. Syytän SD-kuvaa, kun joudun tässä kun käppää, niin joudun pelaamaan SD-nä. Sehän on aivan hirveetä jöötiä, että ei meinaa osu edes ladon seinään. Et sen takia valkkasin tämän haulikon, niin pystyn sitten edes spreijaamalla osumaan ehkä johonkin. Siinä vähän ota ihan rauhassa lataa ja tiedän, että tää se jätkä oli. Käyn sitten sanomassa moi. Siinä tota yksi tommonen kikka, en tiedä, varmaan kaikki nyt tietääkin, mutta siis, että jos ei ole omia assaultteja ole, niin vastustaja tälleen kätevästi voi hetkeksi vaihtaa kittiä ja korjata padit parempaan talteen, niin ei pääse loppumaan. Ja nyt taas meidän joukko on niinku tän pienen notkahduksen jälkeen niin ottanut homma haltuun, kaikki liput löytyy ja ei noin stationary KK:tkaan mahda sit mitään, kun RPG:tä tulee nassuun. Siellä on vähän epätoivoakin olemassa, kun ajellaan autoilla. Ihan tyylikkä RPG-osuma otas, mutta ei tuhoudu. Siin vähän tota, en tiiä, niin oliks sillä jotkut se, mikä lienee armori tai muuta. Yritin lähteä vähän poistua sieltä, mutta eihän se onnistu. Että joku lähtee, niin sieltä tyypit alkaa ottaa käännyä sit sinne. Just niin kuin sanoisin, niin yritän kuitenkin pelata siinä mielessä objektiivä puolustanut klikkuja. Ei onnistunut tällä kertaa. Pari omaa sniperina ei ollut. Nyt onnistus kerrankin tää medikin luokki spawnausta. Tähän nyt on yritetty tässä ihan riittämiin, mutta ei oo. Vastustajalla enää kaksi tikettiä jäljellä, et nehän tossa hupeni yllättävän nopeasti. Et ihan huijauksesta meni nää viimeiset parikymmentä. Mut sit tän kaksi tikettiä he pystyy yllättävän kauan pitämään. Et mut joo, tää video alkaa kuitenkin ja peli alkaa päättymään tässä, niin sano vain, että tää oli mun nyt ensimmäinen Bad Company 2 kommentaru. En oo hirveästi nähnyt suomalaisia Bad Company kommentoijia, joten tää nyt on mun oma yritys jollain lailla paikattaa aukkoa. Tää kommentti olisi mukava kuulla, että minkälaiset gameplayt haluaisitte nähdä, minkälaiset juttu haluaisitte kuulla. Bad Companyssa on vähän ongelmana se, että nämä pelit on niin törkeen pitkiä, että on vähän vaikea tehdä videota. Steamin tahto tuli mun nimi siitä mukavasti. Your team lost, no niin. Damn! Statsit vielä näkyviin. Ei spinni tuli ja silleen ihan mukava matsi, kiitti moi.